herää. Sitä samaa saa maistella myös naisten hopeamitalisti näistä kisoista. Jelena Radionova on tähti, jonka piruetteja ihaillaan, jonka pirueteista annetaan täysiä laatupisteitä. Hän on esiintyjänä kypsä nuoresta iästään huolimatta ja todellakin esimerkin arvoinen naisluistelija. Todella viehättävä Jelena Radionova, joka pääsee esittämään Jelena tuon upean Bilman piruettinsa kyllä kiitollisen yleisön edessä. Ja myös tämä ohjelma osoitti sen, miten monipuolinen luistelija Jelena on. Häneltä on nähty jos jonkinmoisia näytösohjelmia laidasta laitaan ja myös kaksi kisaohjelmaa ovat keskenään todella erilaisia. Se on hyvä ominaisuus luistelijassa. Kaksinkertainen nuorten maailmanmestari, joka tuli ensimmäisiin aikuisten arvokisoihinsa ja nappasi heti hopean. Viime vuoden Euroopan mestarit ja hallitsevat.